Hammashoito Sysmässä on alennustilassa ollut jo vuosia. Aikooko viranomaiset tehdä mitään asian korjaamiseksi? Menisikö tämä Aavalle vai? Eli tosiaan tähän kysymykseen vastauksen on etukäteen toimittanut Teija Niiranen, eli suun terveydenhuollon ylilääkäri. Ja kuuluu näin. Eli peruspalvelukeskus Aava tuottaa, niin kuin tiedätte, Sysmän kunnan tilaamat hammashoidon palvelut, ja näihin kuuluu kaikki lakisääteiset suun terveydenhuollon toiminnot. Ja hammaslääkärin vastaanotolle pääsy tapahtuu hoidon tarpeen arvioinnin kautta, ja odotusaika ensimmäiselle kiireettömälle ajalle on vuodesta 2007 alkaen ollut aina alle hoitotakuurajan, joka on tässä maassa 6 kuukautta. Tällä hetkellä kiireettömän hoidon ajan saa 8 päivän sisään, ja enimmilläänkin odotusaika on ollut tänä vuoden puolella 17 vuorokautta. Kiireelliseen hoitoon aika on pystytty järjestämään 1-3 vuorokauden sisään, ja lisäksi sysmäläisiä palvellaan Hartolassa, ja yhteistyö on monipuolistanut myös alueen näitä hammashuollon palveluita. Vuonna 2012 keväällä akuutti 24 hammaslääkäripäivystys on aloittanut, ja se on lisännyt myös osaltaan sysmäläisten hammashuollon palveluita. Ja viime vuoden tilaston mukaan Sysmän kunnan tilaamista hammaslääkärikäynnistä toteutui 97%. Ja vielä lopuksi, että kaiken kaikkiaan hammashuollon käyntien määrä on pysynyt asukasmäärään suhteutettuna erittäin korkeana, vaikka määrärahat on olleet niukat. Ja vuosien 2007-2012 aikana käyntejä on ollut 1200 ja 1700 välillä. Käytännössä tarkoittaa noin 1,5 hammashuollon käyntiä asukasta kohden, valtakunnallinen keskiarvo on 0,9. Tähän käyntimäärään saattaa sitten kyllä vaikuttaa tämä meidän keski-ikämme, korkea keski-ikämme, taidamme olla Päijät-Hämeen vanhin keskimääräinen väestö meille, että sitä kautta eikä selitettävissä. Hammashuolto on vielä kysymyksen ulkopuolelta tällainen akuutti tiedotettava asia. Eli kuten varmasti tiedätte tai olette todenneet itsekin, niin terveysasemalla on ollut merkittäviä vesivahinkoja, ja hammashoidon toimintaa vaikuttaa nyt maanantaista 1.9. alkaen. Eli suunnitelma on, että ensi viikolla hammashoito ei ota vastaan täällä Sysmässä kaikille, eli vesivahinkoja korjataan tässä kiinteistössä, ja kaikille, kenelle on aika ensi viikolle varattu, niin otetaan yhteyttä henkilökohtaisesti. Näin Teija on luvannut, ja aikoja pystytään järjestämään ainakin osittain Hartolan kautta. Ja akuuttipäivystys ja myös puheluihin vastaaminen tapahtuu ensi viikon aikana Hartolan kautta. Ja tarkemmin tiedottaa, jos ensi viikon aikana ei vielä kiinteistöä saada kuntoon, niin sitten ensi viikon aikana lisää.